Eli 35. Kun sais vielä sen Loki helmetin tai sen chesti. Welcome to Prison of Elders. Fight, kill, survive. Jos sieltä nyt niinku lataa paljon hitaammin ja sit pitäis meidän melettää, niin sieltä pystyt tekemään tämä, niin hyvä juttu. Vitun tikku. Joo, tossa on joku vitun tikku edessä. Melkein kuoli. Your victory tells the tale. Return to airlock. Kota vaan niin taas osaa siinä neljännen rundin aikaa, vittu on taas jotain ongelmia. Ei. Joo, no, no niin, nyt osaa nyt. Emme joutu laittamaan sulla väriin. Eli ilmaisi niinku menettää enemmän tekemään.
täällä on vekseen. Goblinit varmaan snaippaa yhdestä. Guardian down. Jep, ne snaippaa yhdestä. Joo, mä käyn tähän reskihan. Turhaan tos alkas reskille. Mutta toi silleen niinku oikeastaan vähänkin oot ilmas, niin jos joku hobgoblini osuu, niin hän kuolee tittysi. Okei, täällä on kolme hobgoblinia. Aksistoa käskenä. Oi, mulla on kuten... Olisiko täällä toinen aksis ja... Olis toi aksis ja... Incoming. Seek mines, destroy them, or die. Ei paha. Källäri vaan. Vaikka kuollut. Voi näkee. Ei just. Voi vit, mistä toi ampu? Success. No niin. Tuolla on Mino keskellä. Ja joku kolme goblinia tai hobgoblinia tuolla mun ruumiin. Mitä tää on diivi? Ei, mä olin... Aha, siellä hobgoblin tuolla ihan... Ihan ilmasta. Ei katon rajas. Mä tää kuolin sen yksin, joo. Et ei kun vähän hyppäsin, että tuli saman tien Hobgoblinin kuti. Ei oo kiva, ei oo kiva. Ei, mistä tää goblini taas tuli? Ei mitään. Pysypä heviä mua. More enemies have been unleashed. Destroy mines or die. Your choice. Niitä saa vissiin minkään antaa. Täällä on ihan liikaa nyt vittu näitä goblineita ottamassa mua.
Success, Guardian. Joo. Success. No, on ihan joo, niin niitä on tässä näin hyräävät pikkas. Your victory. Mä voitan saada tää jotenkin se tää normi mikki. Kuuluuks tää hyvin yhtä? Return to error. Mä lupasin sitä, että oikeesti pysyy tässä näin, kun tää tuntuu jotenkin löysää, että saattaa itsestään laskeutua tosta. Meni toi adapterikin paskaksi tosta Turtle Beachista, niin pystyy minun vähän paremmin. Jep. Enemies come, Guardian, thirst for your light. Dismantle mines, yes, or you die. Guardian down. Success, Guardian. Tuosta ei päässyt kyllä kertaan. Success. Ei enää kaikki mun perässä, mutta mä olen jumit. Juu. Guardian down. Ei sieltä tullut joku psionin toi. Mikä ikinä juttu on. Se oli varmaan vielä just silleen, mä olin ihan just sen kantamaan päässä, se vielä lehti osuut tosta. Mulla oli kyllä vielä selvästi sun rektiä. Kuka on? Säästänyt vielä. Mietos pulloa nää. Mietos pulloa nää.
Cabal reinforcements unleashed. Dismantle mines, yes. Or you die. And that didn't mean that I'm gonna. Success, Guardian. Tuli joku palaksin kilpiä ja heitti sun arnaita siihen, niin mä melkein kuoli siitä. Guardian down. Toi on mun arvoista. Lähti. Jotin muuten seinään läpi. Sehän näytti hieman hienot oikein tästä. Mä katsoin sä vaan kävelit, niin sieltä tulee pikkainen veivi. Niin. Sitten se kompastui. Victory well earned. No niin, nyt ei please tuu haivi arki. Retreat to airlock. Ei kato, nyt varmaan se 3/4 jävä Solarburnilla taas. Mulla ei tullut yhtään yhtään. Fallen reinforcement unleashed. Intercept important target. Mulla ei ole 4 minuuttia, kun se on käytetty paketin. Mulla on
kannattaa muistaa. Joo. Joo. Se niinku kusee tossa. Tos seuraavassa niinku just sen takia, et se ei tuu heti se targetti sieltä. Joo, niin on. Odottaa, että tulee pelkkää liimata. Sitten tulee kaikkien kesken. Kuolee siis. Mitä säkin pärit liian pekomaisesti? Stand ready. Enemy is advancing. Important target. Kill or be killed. Ah.
tulee se solarpulkki. Enemies die. You live. Well done. Return to Aerox, Guardian. Koitetaan suoraan. Joo. Oho. Muuten heavy ammukki. Final round. On tää mun menee minuuttia heavy ammukki. Ei ollu. Small armsi. Small armsi ja trickle. Eli te ette saa radian se ikuisuuteen. Ja tää on fallu. Kannattaa nimpeli tähän kautta. Jos tää on vaan puolet niinku pahempi, niin tää on helppo. Se vissiin summalla jotakin ihme selvitoneen, mitkä pitää tappaa. Pilot servant of a war wrecked fallen catch. Ei se ollutkaan se. Mitä tää telettää jonnekin? Ei kun mä olin vaan siinä, joo, mä olin jäänyt just siihen oven taakse. Mä katsoin sille, että mikä tää äijä on vittu tuolla jäänyt. Joo, antaa kolme vittu. Aika varmaan ne taas pavnaa jollain, tai niinku silleen hetken päästä. Taisit tappaa. Jotain kikkaa silleen tyyli puolet helteesti ja vielä, niin sit se respauttaa uuden tollaseen. Jos te tollanen on, niin tää ei oo kyllä paha sitten. Ei tulee pakaa. Kai se tekee joku kikoppia. Tää minut kun seuraa tänne, niin tää on vähän ongelma vaan. Joo, täällä on pari. Se ei yhtäkään. Leittämme taas keskellä.
Tää on kyllä vaan vähän paha, mulla ei oo resurrecti kahdessa puolesta välissä. Joo, tässä. Nyt! Tänne! Mä oon ihan varmasti, siinä vaiheessa kun tuolla on puolet helteistä enää, niin taas käy jotain ikävää. Ei syömä nähtänyt lähellä mitä haulikon. Aina näin ei tule sitten jopi. Ei tää voi oikeesti niinku. Voi no niin. Nyt. Kapteeni taas heräs. Jep. Hei. Matkustaa mun ruumiin tässä tää pikkaini. Jep. Okei, se ei imaa se vittu, se ei saa kemmo helppoa. Kuoletko? Herra Jumala näin kapteeni välillä. Ei vittu, totta kai se on tosi. Mä herras.
Your victory tells the tale. Ei tähän voinu olla tällainen. Go back to Airlock, yes. Saupattu Fightbringeri. Oli mullakin aivet sen. Voi pitkä,
koska mulle äsken pilattiin ruudus niinku monta kertaa tuolla punainen silleen tuolla relaxingin päin, mut mä vaan ehtin näkeen. Ei vittu, ei tos voinu mennä noin pitunkaan. Mä haluan nähdä tämän vittu. Your victory tells the tale. Ei vittu. House judgment honors champion. You. You won. Your treasure awaits. Tos me vaan niinku tiedetään nyt se, että heti kun vaan se kuolee, niin ei meillä oo mitään muut terättävää. Vittu, jos täältä ei tuu mitään hyvää, niin mä oikeesti vittu flippaan. Voi joku shaderit ja mikä vittu. Tää tuli toi alus ja tiedä mitä vittua. En mä tiedä, vilattiks yhtään exotikkiä. Ai en mä sain ton satanamas koutiin. Mä sain tän Wolfsbane LMG tähän.